eilen kävi niin, että mä ihan kesken lauseen unohdin yhden sanan, ihan noin vaan. Varhaisian Alzheimerin tauti. Mä kuulin ihan, että sä sanoit, että Alzheimerin tauti. No, jotkut kutsuu sitä dementiaksi. Tän asian kanssa ei saa jäädä yksin. Onks sulla ketään? Tytär. Onks hän sellainen, joka kestää kriisitilanteen hyvin? Kato mua! Mikä vittu tässä Suomen säässä on? Mitäs Markus ajattelee siihen, että sä lähdet vuodeksi Afrikkaan? Kuka? Sun mies. Mulla olisi pikku yllätys tuolla. Mennään. Mitäs sanot? Mä olen poikki. Kiitos, äiti. En tiedä, mitä mä tekisin ilman sua. Se oli ihan holtiton viime aikoina. Mä en ole mikään geriatrikko. Mä sulle muut näyttää. Missä uuni on? Poissa. Siinä on nyt tommonen korulaukkualttari. Onko sulla Alzheimerin tauti? Mä ymmärrän, että sulla on nyt joku huoli tässä, mutta tämän hakemuksen deadline on yli huomenna. Pitääks mulla lopettaa työt ja muuttaa takaisin sun luo? Siis sä myit sun kolmion kantokaupungista ja ostit kartanon. Jep.